Sitten äkisti myrsky oli valloillansa, kuin irtipäästetyt kahlet koirat karkasivat ja kiljuivat. Veljet, antakaa mennä oikein pyrkkötähden vauhdilla. Me suhutamme suitsuavana häntänä perässä. Ryske ja pauhina ankara tienoissa ympärikäy. Tultipa vähitellen mäikyvälle mäelle, jonka alla kohinassa Linköpingin Fredrik Turesson tulee kuin suden travi. Valo kiiluu kuin veljesten hevosen valkon ainoa silmä. Ja jos se on ehjänä sen jälkeen, kun nämä ensimmäisen osuuden miehet ovat tämän käyneet, niin minä sanon, että ihme on kerta kaikkiaan. Radion osa Jukolaa, Jarmo Lehtisen ääni kantaa ilmoja pitkin tunnelmia tutkaille. Joo. Hurjaammalla vauhdilla rupesivat veljekset kiirehtimään. Mäki aleni, ja sieltä tulee ensimmäiset joukkueet. Sieltä tulee ensimmäisenä New Balance, SK. Sen jälkeen joukkueita tulee tässä. Kiiltomatoja tulee sieltä sun täältä, tulee edestä, tulee takaa, tulee sivusta. Mikään ei ole vielä missään nimessä ratkennut. Kaksi eri hajontaa tuottaa kahdesta eri suunnasta kilpailijoita, ja heitä tulee tosi paljon. Osalla lamput vilkkuvat, osa lukee karttaa näköjään pimeässäkin. Siinä pienistä numeroista meni numero 4, ei Akkarspoikana. Jukolan viestissä hyvin tuttu vuosien varrelta. Numero 18 on Kinjotto Göteborg, numero 10 Halden SK, kovasti ruotsalaisvoitto. Tämä joukko tässä kohdassa on. Uusi rattilippu kutsuu 3 väliä myöhemmin. Nyt Linköping tuo letkaa, jossa hetken päästä muun muassa numero 10 Halden SK edelleen kärkiryhmässä. Ystävämme Pohjan tähti, numero 27, on jäänyt jo 6 minuutin päähän. Siitä juoksivat veljekset mäkiä ylös ja alas kuin siivitetyt peikot. Maasto on vaikeaa ja vauhtisen mukaan. Vaihdossa Linköping on pitänyt pintansa. Parhaana suomalaisjoukkueena Suomusjärven Sisu ja Matti Ylilu. Pohjan tähden Ari Männikköön ero johtavasta jo yli 8 minuuttia. Monessa paikassa. Usein parasta ja aika upeaa. Yö pimenee
Metsä synkkenee. Anttolan Petri Noponen on ottanut ohi. Aivan eri suunnasta tulee yksi suosikeista Haldenin Turger Nielsberg. Kannoillaan Delta 2 Sami Levio. Pohjantäisen tilanne ennalta. Täällä. Täällä on. Ystävällisen avulias on Deltan Sami B-saajille hajonta rastilla. Tänne näin. Ruotsalaisten yhteistyössä kuuluu pientä kitkaa. Vauhdikkaan menon mukana on myös rauhallisen polun kulkijoita. Oi. On mulla vipunen kovaa kunto, kun mä jätän nää pitkät alalle. Eikö jättänyt matkaa? Me jättämme matkaa. Kyllä meni. Mä otin vähän tätä laajavuorta noita. Kelmeänä kohosi kuu metsän latvoista ylös. Lounais-Hämeen Rastin Jukka Lanki on löytänyt pisteet suden vainulla. Anttola ja Halden hyvässä tuntumassa. Tässä Halden. 18, 28, 16. Tarmo Hemmilä on loppumatkalla hieman parantanut Pohjantähtien vauhtia. Mikäs matkalla on tällä hetkellä Pohjantähden sijoitus? Joku 66 henkilöä. Ja tavoite oli siellä vähintään 20 joukossa. No, sehän on vielä saatavissa. Vielä Reilu. saatavissa. Saman verran parantaa. Niin. Ja sinä paransit joukkuetta noin minuutilla. No niin, taitaa. Joo. Kolmannella osuudella Anttolan Vesa Klemettinen työn yksinäisenä kulkijana kärjessä huuhkajan huudella. Lounais-Hämeen Rastin Juha Papinsaari, Norjan Indre Östfold, Eräpirkkojen Kari Iivonen sekä Haldenin Joakim Karsson seuraa. Luonto seisoo kolkkona hyypiöiden huudellessa suon silmäkkeen reuna.
Eihän tää voi. Se on tuo koira. Vaihdossa Indre Östfoldin Tuure Santti. Deltan Mika Hernelahti kakkosen. IFK Göteborgin Martin Larsson kolmanten. Seuraamamme Pohjan tähden Timo Partanen pääsee osuudelleen reilun 9 minuutin päästä johtavasti. Mukana on myös 2 oikeaa veljessarjaa, Tammelat ja tässä kierroksen jäljessä vaihtoon saapuvat Hanselat. Ykköstä piti hakea heti monta minuuttia. Ja sen jälkeen sitten, kun piti valumaan, niin lasi. Huonolla kunnolla, kun lähtee juoksemaan. Tulee niin kova hitti. Joo. Niin piti panna lasittanut taskuun, mutta mä tiesin, että mä otin nämä antiikkipuserus on taskuun. Mennään nykyajaa kappeissa on taskuun. Mutta muuten oli kyllä ihan mukava syy. Ja kyllä tämä aste on semmoinen, että ei näitä päivänä tälle. Kyllä, se kilpailu niin kauan, kun jokaisella jalka nousee. Se tietenkin loppuu, kun yksi jotenkin. Se on läpi, että ei pysty juoksemaan. Mutta kyllä se tarkoitus vielä on juosta. Tai kävellä. Tätä nousua Manen ei tarvinnut enää kiivetä. Näitä kyllä löytyi. Ryteiköitä ja kivikoita. Maailmanmestari Kari Sallinen ensi vuoden järjestäjiä oli opintomatkalla. Mitä sitten lienee miehelle käteen jäänyt, sen kuulemme kohta. No ainakin pääsen näkemään, että mitä TV-ryhmät tekee maastossa, mitkä on vaatinut, mikä on sitten vastuualue sitten kilpailu. TV kuuluuko radio myös siitä? Tämä lehdistörastot maastossa. Onko jotain sen näköistä, joka aiheuttaisi ongelmia? No eipä ole tullut mitään semmoista tässä esille. Sinä itse kiersit täällä. Mitä sanoisit? Ensimmäinen osuus meni ja heilahti ihan mukavasti. No ei se nyt, en ole itse tyytyväinen. Todella parempaa virheettömämpää juoksua ja enkä niin hyvin jaksanut kuin toivoin. Neljännen osuuden kahdeksikolla Deltan viestitykki Markku Kaartinen, Espoon suunnan Janne Hartman sekä Indre Östfold ja IFK Göteborg yhdessä. Numero 10 Halden lähestyy uudelleen kärkeen. Pohjan tähden valovoima alkaa himmetä, keulaan matkaa 12 minuuttia. Vaihdossa kepeä on Göteborgin Jakob Ödumin askel ja johto. Espoon Janne Hartman kakkosena. Haldenin Anders Björnsgaard on noussut kolmas. Ja vihdoin säntää matkaan vihreät housut vilkkuen Keijo Parkkinen kohti kirkkaampaa Pohjan. Koodihuutajia hirveästi siinä lähellä ne rinnalla. Lyhyttä rastiotto. Tuo on erittäin tekstissä. Viidennen osuuden 8. Halden on jo noussut johtoon tuntumassaan Göteborg ja Espoon Matti-Pekka Vanninen. Nydalens ja Deltan nuori Janne Lakanen 2 minuuttia kauempana. Eikä paljon ole jäljessä Ruotsin Ilf UH:ta.
Aikaisempien osuuksien veljeksille rastipukin ääressä sopusijaa antaa samalla kun huikun kihelmöivä jännitys jatkuu. Haldenin Chris Perkelsen vuodettiin vauhdista, mutta Göteborgin Torben Uglys ja Espoon Vanninen kärkkyvät edelleen kannoilla. Jani Lakasen telttamaisen vahva meno jatkuu. Nydalen on jäänyt muutaman askel. Toivo alkaa herätä myös pohjoisen pojille. Yllättäviä nousuja ja yllättäviä putoamisia. No, miten Pohjan tähdelle käy? No toivottavasti vähän nousee, siellä se vähän yrittää. Se nousu, se käy edes yllättäviä. Ei, kyllä se. Meillä on kovia miehiä tässä lopussa tarkoitus. Ei ole mitään. Vaihtopuomilla odotettiin. Johdossa tulee Göteborg, Halden lähes yhtä aikaa. Ja vierellään nojailee hyvin vauhdissa pysynyt Espoo. Vaikka Parkkinen kutisti eron lähes puoleen, edellä menevät suomalaiset kuitenkin Delta, Anttola, Turun suunnistajat ja Parkkinen. Kyllä hyvin sujuukin ei ole. Se kyllä mukaan vetää aamuista. Mitä nyt on? Joo. Kaikki näistä löytyy helppo. No ei helposti löyty, että pitää olla kyllä tosi tarkkaan. Jos kun lähti puskaamaan, pitää kyllä tietää, mistä näin. Se joudutko hakemaan? En hakenut, että ihan semmosia joku 50 metriä saada polkea. Teitä oli aika monta siinä samassa lehdessä. Oli lopussa varsin se. Alla muuten, että mitä johti aika pitkä yhdessä. Sitten se tuli mun hajoamana ja joku tuli odottaa. Ja lopussa. Se otti jo noussut ihan komesti ja 20 ja on jo joku hankittuna, mutta noustako vielä 10 parhaan jolla? No kyllähän se on Karppinen jäljellä vielä, että eiköhän se tekee vasta. Nyt päästettiin 10. Joo. No entä mitaleilla? En oo se sanonut kautta, että se on niin vaikea. Toivotaan niin. Selvä. Kuutososuudelle Jouvo Heimonen painui täyttämään Karppisen toiveita alusta heti täysin. Reilun kilometrin matkalla ero oli supistunut lähes minuutin. Kuntoa löytyy myös radiosta. 4,5 kilometrin kohdalla Haldenin Bernd Björkskort oli siirtynyt piikkipaikalle. Minuuttia myöhemmin Espoon Juha Miettinen ja Göteborgin Mattias Grahn tulivat omia reittejään. Deltan Jarkko Huovila oli jäänyt minuutin edelle. Kärkikamppailuun aikovat sekaantua tiukasti myös Parkasin Sören Nymalm sekä Anttola Marko Haapiainen ja Lidingön Fredrik Löfgren. Takaa tulee Pohjantähti yhdessä Nydalensin Alain Bergerin kanssa. Ja taustalla myös viime vuoden voittaja Turku alkaa nousta kuviin. Maailmanmestari Haldenin Peter Suuressenilla Jukola voitto on tullut tavaksi ja tyynenä mies odottaa ankkuriosuutta. Ero on kasvanut turvallisen tuntuiseksi lähes 1,5 minuuttia.
1009. Kakkosena tulee Espoo. 613. Ja kolmantena Teuvo. 293. Pohjantähden Teuvo Heimonen on nostanut joukkueensa 7. 5,5 minuuttia kärjessä. 87. 105. Hyvin meni jo, kyllä. Eiköhän se Pohjois-Karjala pilkistää sitä pilvetä. Tavoitte 10 parhaan joukossa varmaan toteuttaa. No mikähän ei ole suunnitelmassa varmaan, mutta hyvältä näyttää. Joko mitalikin. Mä en tiedä eroja yhtään eikä mitään semmoista. Tässä nyt 5 minuuttia. Se on mahdottoman kova silloin. Maailmanluokan suunnittelijat kaikki miehet vetää sitä. Vaikka meillä on yksi maailman parhaista, niin olen kiinnostunut. Ankkurien alkutaival takana. Suuresteen kasvattaa etumattaa. Suunnistus todella sujuva. Kakkosena Deltan Petri Ford. Pientä eroa alkaa syntyä Espoon Manu Mutkaan. Göteborg, Parkasin Kenneth Cederberg, Ieppo Lidingö, Nydalen ja Anttolan Mikko Väisänen. Kaikki ennen Pohjantähden Timo Karppista ja Turun Janne Salmea. Tässä Parkas. Tässä parissa uskoisi kyllä vauhtia riittävän. Brittiystävällämme tunnistus vaikea. Vauhdilla ensin oikealle. Hetken päästä vasemmalle. Taas kerran oikealle. Kohti. Ja sitten bingo. Mutta tulossa on englanninkielistä sananruottaa. Seitsemäs rasti, kärjellä entinen tahti. Halte. Delta. Ja Espoo. Vain erot ovat kasvaneet. No, nyt olemme kilpailun neljänneksi viimeisenä rastilla. Tähän asti mennessä kankkoihin juosteet noin tunnin. Tulevat vielä sieltä rastilta mäkeä ylös, mutta on fyysisesti todella uuvuttavaa. Kiveltä lähtee pitkä väli, noin kilometrin mittainen väli, joka tähän on monta vaihtoehtoa. Tässä voi koittaa vielä, jos ei halua kimpassa juosta omaa ratkaisua. Etukäteen ajateltaan nopein lähtee oikealle. Mäen päälle latupolkuja pitkin, sieltä muutamaa latuenhaa myötäillen. Voivasti ylös vievää latua pitkin, siitä kuusikkokankaalle ja mäen häihinettä pitkin avokelmaisten poikki notkon. Tämä tuntuu ennakkoreikkailujen mukaan nopeammalta, mutta tästä löytyy mielenkiintoisia vaihtoehtoja vai mitä ne tavallaan.
Kyllä löytyy useitakin. Yksi vaihtoehto, jonka varmaan moni ottaa alle, lähtee tässä selkeässä hienossa kuusikossa, mitä tässä meidän ympärilläkin on. Täällä vasemmalla oleville latuurille. Ja sieltä tänne kuusikkoon ja sieltä notkamatta pitkin tälle samalle harjanteelle ja sieltä rastille. Tässä reivälissä on se huono, että latuurilla on huomattavia korkeuseroja. Ja välttämättä se latuurilla juoksu ei ole ihan nopeinta, vaan se täytyy luovia pikkusen niiden vieressä kiinni. Niin, jos tämän loppuratkaisuihin pääsee sitten mukaan myös Tanskan kovavauhtinen Karsten Jörgensen tai joku muu hyvin kovavauhtinen juoksija, niin mahdollisuutena on ottaa kaikista kauin kiertoreitti vasemman kautta lähteä, kuten edellisessä vaihtoehdossa, aluksi polkua rinteen suuntaisesti polkua ja sitten suoraan tänne alas ottaa hiukan korkeutta, mutta kun juoksuvoima ainakin Karstenilla riittää, niin vetää polkua pitkin aivan rastin taakse ja takakautta nousten rastille. Peter Thorsen pääsee lähes yllättämään ja jatkaa juuri pääratamästarin ihannesuuntaan. Nyt on 5 minuuttia mennyt. Pohjantähden Timo Karppinen on noussut kakkoseksi. Samoja askelkulkuja Lidingön Holger Hott Johansen, Göteborgin Arto Rautiainen, Parkasin Kenneth Cederberg ja Deltan Petri Forsman. Ja näin seuraavalle rastille. Juuri suunnitelmien mukaisesti Halden ja voitto varma. Takana Parkas noussut kakkoseksi, Lidingö kolmannen. Samaan aikaan maalipaikalla soi jo häämarssi Haldenin voiton kunnia. Vasta nyt saapuvat rastikukkalalla pyörähdelleet Pohjantähti ja Delta äskeiselle pitkälle. Peter Thorsen lukee Jukolan viestin sanomaa, joka on osoitettu tällä kertaa Jyväskylän yliopiston liikuntatieteelliselle tiedekunnalle. Aleksis Kiven sanoi, järkevä, terve mies voi, mitä hän tahtoo. Viestin kakkosena loppua kohti noussut Parkas IF. Janne Lehto, Markku Virtala, Vesa Koskinen, Samuli Salmenoja, Jaakko Järvistö, Sören Nymalm ja ankkuri Kenneth Cederberg. Ja takana kirii kolmanneksi IFK Lidingö. Neljännen sijaan kiritaistelussa Deltan Petri Forsman kukittaa Pohjantähden Timo Karppinen.
Ankkurien taistelun aikana Seminaarinmäen mieslaulajat saapuivat kahdella joukkueellaan rauhallisten turistien tavoin toiselta. Ja korkeammalle pallille nousevat voittajat. Halden Espoo, Norge. Ja muistot menneistä taisteluista ja töistä tulivat suloisesti yhteen heidän mielissänsä, kuin metsät, laaksot, vuoret ja korkeat nummet kaukaisuuden sinihämärässä yhteen. Kaikki liittyi tummaksi, ihanaksi uneksi, ja hiljainen riutu